Suomalaisen yhteiskunnan hyvinvoinnin peruspilari on se, että yritykset haluaa sijoittua Suomeen, haluavat työllistää Suomessa ja kykenevät menestymään kansainvälisillä markkinoilla kilpailussa. Siltä osin, kun rahoituksen keinoin me kykenemme mahdollistamaan sitä, että jokainen kannattava hanke, jokainen vientiin, kasvuun tähtäävä hanke löytää sen ratkaisunsa, niin tätä me haemme. Eduskunta päätti laista, joka nosti Finnveran keskeisimmän valtuuden, vientitakuun valtuuden 38 miljardiin euroon. Nämä luvut on hyvin suuria ja se johtuu siitä, että on olemassa tietyllä toimialalla, eli risteilyvarustamo toimialalla, erittäin poikkeuksellinen investointiaalto. Kaikki ne maat, jotka ylipäänsä kykenevät kaikkein isoimpia laivoja valmistamaan, niillä tilauskirja on täynnä erittäin pitkälle tulevaisuuteen. Ja jotta me kykenemme tämän tilauskirjan yhdessä suomalaisen telakoiden kanssa mahdollistamaan, niin me tarvitsemme valtuuksia, voidaksemme palvella sitten samaan aikaan myös muita toimialoja ja PK-yrityksiä. Sitten maailma muuttuu, yrityksen hankkeet voivat mennä toisin kuin oli ajateltu. Sen takia myös luottojen juoksuaikainen riskienhallinta. Voimmeko esimerkiksi jälleen vakuuttaa ottamiamme riskejä, voimmeko myydä niitä kolmannelle osapuolelle. Riskienhallinta on keskeinen osa sitä vastuullisuutta, jolla Finnvera toiminnassa harjoittaa kaikilla osa-alueilla. Vuodesta 2019 tuli Finnveralle taloudellisesti hyvä. Meidän molemmat pääliiketoiminta-alueet tekivät positiivista tulosta ja yhteensä ne kertyneet varat, joita meidän toiminnan historiasta on kertynyt, niin lähestyy jo 2 miljardia euroa. Yksi kohokohta ilman muuta sattui syyskuun alkuun. Pystyimme onnistuneesti lanseeraamaan PK-takausnimisen tuotteen. Yrittäjä hakee sitä pankista, pankki hakee sitä sähköisesti meiltä. Ja kun kriteerit täyttyvät, niin erittäin nopeasti, muutamassa päivässä käytännössä, pystymme tarjoamaan 80% vakuudettoman takauksen, enintään 150 000 euron lainalle. Meidän tavoitteet jakautuu aika luontevasti meidän pääliiketoimintojen mukaisesti. Toinen on PK-yritysten rahoitusten mahdollistaminen, turvaaminen, kansainvälistymisen viennin lisääminen myös PK-sektorissa. Ja sitten toisaalta meidän ulkomaankauppa, jossa meidän rahoitukset kohdistuu tyypillisesti hyvin suuriin hankkeisiin, niin siellä olemme hyvin pitkälle kyllä niin kuin riskienhallinta edellä. Mihin viime vuosina voimakkaasti niin Finnvera kuin koko Team Finland-verkosto on panostanut, niin se on ollut kasvavat ja kansainvälistyvät yritykset. Nyt kun ajattelee sitä, mitä tarinoita Suomeen on syntynyt, millaisia loistavia uusia yrityksiä olemme saaneet aikaan, niin olemme todella saaneet uuden vaihteen päälle.